Sininen Fatserina. Kuori maitosuklaata. Kirsikan makuinen kermatäyte. Fatserina, tumma tyttöni suloinen. Fatserina, Ruskea Fatserina. sulle vain minä laulelen. Kuori tummaa suklaata. Appelsiinin makuinen vaalea tryffelitäyte. Kosi hunajaa. Fatserina, Fatserina, Vihreä Fatserina. Maitosuklaa kuori. Rommilla maustettu tumma tryffelitäyte. vaikka joku muu, vaan vieressä. Keltainen Fatserina. Kuori tummaa suklaata. Arrakkipunssilla maustettu erikoismaitosuklaatäyte. Sinä pikkuinen arvahain. Vihreä. Ruskea. Sininen. Keltainen. Fatserina neloset. Valitkaa niistä mieleisenne. Sanokaa Fatser, kun haluatte hyvää. Fatserina.